Morjens kaikki se ruudut. Toisella puolella se on Timppa täältä GTA-viitosen nimestä maailmasta. Lähdetään ajelemaan kohti kotia. Kävi vähän ikävä tuossa viime reissulla, kun kaveri meinas pölli meikäläisen auton. Törkeä tyyppi oli. Mut ei hätää, nyt mulla on parhaat kavereita ja sieltä lähti jätkää. Jumakauta jätkää. Onks mulla ase? Ei oo asetta, mut pistää kyllä turpaa tuolla joka tapauksessa. Tulepa jätkä tän. Nyt tänne näin. Tule. Noniin. Se on joku nainen. Kyllä se on kun naiset toi ratissa, niin jumakauta tällaista jälkeen siitä tulee sit. Noniin, otetaan tää auto tästä. Ihan vaan sitä varten, kun kerran törkeesti ajeli meikäläisen päälle. Mut anyway, en ihan oo pitemmittä puhetta, lähettää sinne himaa tästä näin. Hei, tuolla on joku mysteeri tehtävä odottaa meikälä. Siis mitä nää nyt jätkät, kaikkiko ajelee meikäläisen päälle? Siis tosi törkeetä toimintaa, kun ei rauhassa saa täällä ajella. Meikäläinen lainaa teille autoa tästä nyt sitten. Moro vaan. Toki on muuta, että nähti toisen. Oi, vitsi mitä tapahtuu. Hyvin lähtee tää ajelu tästä käyntiin. Pois tieltä. Kaikki pois tieltä ja sitten mennään. Hirveet setti. Tuolla edessä on toi mysteerimää. No niin, täällähän me ollaan ja mysteerimiehen rinnalla. No ei olla kyllä lähelläkään vielä, mutta tykkään täällä ajella silleen, että tekin näette. Punaisia päin menti. Ei hyvä, niin aika. Meikäläisen auto on ihan hyvässä hapessa, kuten huomasitte. Hei, nyt juman kautta kyllä. Siis mikä teitä vaivaa? Siis pitää tulla siihen eteen vaan tolle törkästä. Annapa tänne se auto, kun et kerran osaa sillä ajalla, niin minä lähden tästä näin jatkamaan kohti mysteerimiehen seuraavaa paikkaa. Ja sieltä tuleekin kytät ihan perässä on. Jälleen kerran ei mitään hätää. Mulla on nopea auto. Ainakin toivon, että on. No joku persissä! Karkuun! Äkkiä. Ai, kun lähti ikävästi tosta noin. Hyvä. Ne lähti toiseen suuntaan, ei mitään hätää. Tässä on muuta asekauppaa, voisi käydä sielläkin. Mene nyt pois tieltä, kaveri! Voi hyvänä aika. Venatkaa, kun mä saan sen aseeni. Ei kyllä tuu teistä enää mitään. No niin, ollaan täällä asekaupan luona. Menehän nyt sinä äkki. Kipe poika! Äkkiä sisään. Loose cops. Come on. Etkö sä mun kava myydä mulle, hä? Ei meikäläisellä oo täällä oikein tarjolla mitään kunnon aseita vielä tähän. Tässä vaiheessa elämää. Kaikki on lukossa. Hei, tosta sais tommosen mukavan pyssyn. 2750 maksais. Mitäs muuta täällä on tarjolla? Oi, siit pump shotgun, se lähtee kyllä heti joo. Näin, hyvä. Pitäisikö meidän ostaa noin siihen jotain? Häh? Haulikkoa joku suppressori? Mitä hittoa? Oi vitsi! Nyt on hieno setti. On kyllä mahtavia juttuja. En mä kyllä taida ottaa tähän mitään erikoista juttuja. Mitä? Otetaan tommonen. Siitä saatiin jotain herkkujuttuja. Sitten otetaan tos tämmönen. Vai tämmönen? Joo, tämmönen mieluummin. Okei, sellainen otettiin. Otetaan vähän roundeja siihen vielä. Sitten me otetaan laitetaan flashlightia, joo, se on aina hyvä olla olemassa. Ja sitten suppressori. Voi vitsi, se maksaa kyllä aika paljon, mutta otetaan kuitenkin. Nyt on kyllä pare sitten, ettei hävitetä tätä asetta, vitsi. On kyllä se verran hienoksi laitettu. Nyt sitten tommonen pitää tietenkin ottaa vähän roundeja siihen, joo. Missä on mun aseet? No niin, täällähän nämä pyssyt on, joo. Kokeillaan, että toimii varmasti. Nätisti näyttää toimivan. Okei, nyt voidaan jatkaa matkaa. Mites me lähdettiin? Niin, tuolla on M tarjolla. Tai sitten me voitais mennä tuonne mysteerimiehen luokse, minne ollaan oltu menossa vähän aikaa. Et sä osaa vetää siis kässäri käännöstä, hyvä jätkää. Come on, koita. Ei, minne sä nyt ajelet? Pyörii sille. No niin, nyt oikee suunta. Hyvä. Nyt ei ole mitään hätää, jos poliisit tulee sanomaan mulle morjens, koska mulla on niin hyvät aseet. Upset, voi hyvänen aika hyvä mies. Mitä sä oikein teet? No sitäpäin piti vielä ajella sit. Oho, nää rupesikin ammuskelemaan. Ei, ei,
aseet! Hei, mulla on vielä aseet täällä. Aseet ei lähdekään mihinkään nähtävästi. Ne vaan pysyy siellä messissä. On kyllä kivoi kyttiä tässä näin. Pitoses. Joo. Boom! Sieltä lähtee niin. Antakaas mulle auto. Tarttisin auton. Stop right there. I need your car. Need your car. Joo. Elä lähde kertomaan poliisille. Älä lähde. Sit lähetä äkkiä mene. Huitsin Nevadaan täältä näin. Karkuu. Ei me sitten löydetty koskaan sitä mysteerimiestä. Itse kun sieltä tuli ne evil tyypit riehumaan meikäläisen kanssa. Puuuuuh! Ehkä me lähdetään vaan tonne M:lle. Mitä te olette mieltä tästä asiasta? Ehkä meidän pitää vaan mennä sinne. Se on ehkä kaikista turvallisin setti. Ja pääsäköhän tosta muuten sivuun? Ei päässytkään. Mä ajattelin, että tosta olisi päässyt oikaisemaan, mutta ei sentään. Valitettavasti ei. Ai, sieltä tulee poliisi siellä tsekkailemaan meikäläistä. Okei, mitä hätää? Missä ne kytot on? Mä voisin ammuskella vähän. Hää, se on vielä hengissä. Ei olekaan enää hengissä, ei mitään hätää. Käydään ottaa tää auto tästä, sitten mennään poliisiautolla lähetään. Jäi, oi vitsi, tuplapoliisit tulee. Se oli aika hieno väistö, täytyy sanoa. Siellä on poliisita joka paikassa. Liikaa poliisita paikalla. Ei tos päästy yli, voi ei. Mä olin ihan varma, että toi vetäis tosta laidan yli. Nyt hänet on ihan hitokseen paljon, 3 tähteä vaan ja ihan chikke paljon täällä kyttiin joka suunnassa ja mun auto on ihan paskana. Eihän täällä vitsi ajata enää mihinkään näitten päältä sentään ajalla vielä. Huh, sieltä tulee. Mä tarvitsin sun autoa, kaveri. Mun pitää vaihtaa tää auto heti kohta, kun on mahdollista. Toivottavasti mä pääsen karkuun vielä. Voi ei, nyt oli kyllä pahat setit. Ui, mahtuu sinne, mahtuu. Jees, hyvin meni. Ei vitsi, mun auto on paskana, tää ei enää liiku mihinkään. Hitto viekö. Mä menin tänne piiloon. Oho, siellä onkin vähän enemmän kyttiä. Hui vitsi, lähetäänkin aina äkkiä karkuun. Karku. Moro vaan, kaverit. Nyt tuli lähtö. Mä menin tuonne sillalle, riu. Tai odottelemaan. Olkaa mä sieltä turvassa. Mä menin sillalle. Äkki sillalle. Tänne näin. Täältä ne ei löydä mua. Nyt mä oon piilossa täällä. No. Eikä ne tajuu. Tajuuko ne? Miten niin visua? Mistä te mukaan näette mun täällä? Voi vitsi, joku ainakin ampuu mua täällä. Ei hyvänen aika, nyt ei oo hyvä juttu. Ei oo hyvä. Me ollaan matalaksi, alemmas. Vitsi, miksi tää on näin huono paikka? Tää ui ihan huonosti täällä. Ei, mä kuolen taas! Ei. Tää ei oo kiva juttu ollenkaan. Menkää pois, kytät! Menkää pois! Okei, elikkä ei tässä voi ihan miten taasa kuitenkaan riehu. Tai tulee ikävä, mä menen tonne alle. Toi on isompi paikka, mä luulen, että mä oon sieltä turvassa. On muuten aika hölmön näköistä vettä. Onkohan mulla grafiikka-asetukset liian pienellä, kun on ruman näköistä vettä. Mut joo, mä luulen, että täällä ollaan turvassa. Tänne ei tulla ainakaan kopterin kanssa. Joo, hyvä. Tähdet menee vähemmäksi tällä hetkellä. Ellei niillä ole jotain venettä, niin ei ne varmaan tänne pääse. Oh-oh. Hitto, ne tulee kävelleen tänne. Ei juman kautta. Eikä! Vitsi, ne on ihan liian viisaita tässä nyt. Liian viisaita ovat. Pystyköhän mä olemaan täällä sen aikaa, että ne ei löytäisi mua. Please. Tähdet pois nyt äkkiä. Mene pois, tähti. Ei täällä ketään oo. Ei oo täällä ketään. Mene pois. Hyvä. Nyt ne lähtee ihan just kohta kokonaan pois. Yes! Mahtavaa settiä, Timppa. Hienoa hommaa. Selvisit tommosesta kauheesta koettelemuksesta. Sitten ei muuta kuin tonne mysteerimiehen luokke.
Mitä nämä oikein tekee? Nämä on röökillä täällä ulkona ilmeisesti, joo. Okei, okay. No hyvä, hyvä. Ai, ei tästä ole tarvinnut mennä. Häh? Mitä vitsi sä nyt valitat sinne? Häh? Et sä tykkää meikäläistä, häh? Rupet sä mulle nyt? Sinne niin haareen väliin vaan potki. Ja ensi kerralla sit oot vähän niinku enemmän annat kunnioitusta kaverille, joka menee siitä ohi. Törkeä jätkä, kun tulee tolleen nauraskelemaan meikäläistä. Oho, no nyt kun ne poliisit tulee taas mua häirittämään. Oi hyvänen aika sentään, ja missä se mun mysteerimies? Hyvänen aika, kun ei mysteerimiehen luokse edes pääse tästä näin sinne mennä. Oi vitsi, täällä onkin vähän syvempää settiä. Wow! Täällä on kaikkea hienoa alhaalla. Hei, ylös! Ylös nyt! Hei, ui äijä! Ylö! Voi vitsi, et kuole sinne. Et nyt kuole! Mitä tää ui tää äijä? Dude, osaatko sä uida? Come on! Jätkä jäi sinne vaan... Tässä ollaan kahdesti jo kuoltu, kupsahdettu ja mä tarvitsen aseen. Ei kun... Hei, juman kautta jätkä! Ajoin vaan tolleen törkeästi päältä, kun mä yritän ryöstää kaverilta ajoneuvon. Stop right there! Oi, no mikä näitä kaikkia vaivaa nyt? Siis pitääkö päälle ajaa tolle? Hyvän aika sentään. Ja poliisit, kun ne taas on tulossa. Ei näistä poliiseista tänään pääse mihinkään. Mut tällä kertaa ei kyllä jäädä poliiseiden kanssa chattailee. Lähetään vaan huitsin Nevadaa täältä ja äkkiä. Mulla on hyvin huonoja kokemuksia noista. Kaveri, hei tossa olisi niitä auto, mitä mä halusin. Hei, mitä täällä mun autolle kävi? Ei liikkunut enää mihinkään. Odota nyt sen autos kanssa, mä haluun sen. Se vähän oli hieno auto. Minne se meni? Tuolla. Wait for me! No nyt ei oo enää niin hieno auto. Veli kaverita. Joku ampuu mua jostain. Tässä ei oo renkaat. Ei vitsi, mun rengas on paskana. Ei. Come on nyt. Ei kun lähtee vitsi ympäri, kun pää yrittää kääntää. Tuolla M. Äkkiä M luo piiloon. Se on mun hima muuta by the way varmaan. No mene nyt. Älä nyt käänny noin kauheasti. Et pustaa mua. Do not bust me. No niin, hyvä. Vielä jaksaa. Tää on varmaan vähän viritetty versio tää ajoneuvo. No niin, ollaan ihan tässä vieressä. Ei ne poliisit varmaan uskalla seurata mua tonne. Äkkiä pois. Ai siellä on joku kaveri vielä messissäkin. Jees, ovi oli auki. Hieno homma. Mä pääsin kotiin. Onko mä täällä turvassa? Jees, mä taidan olla turvassa. Mahtavaa setti. Se oli kyllä upeet juttu. Jos mä käyn hakemaan se auto kuitenkin tänne sisään vielä. Koska se on ihan tässä näin. Se jätkö vielä tossa sisällä. Onko se kuollut jätkä? Joo, lähehän menee sieltä niin jätkä ja kuollut. Vitsi, tämmönen mahtava upea auto. Tiedäks tää liikkuu? Liikkuu sille. Tää! Tuliks taas jotkut poliisit riehumaan? Tiedän se tänne näin piiloon. Noniin, nyt on hyvä. Nyt on hyvä. Jätetään se tänne näin korjaantumaan ja... Mennään tappamaan se kaveri, joka sen mun muijan kanssa riehui tossa viimeksi. Minnekö mun täällä pitäisi itse asiassa mennä? Ei ole mitään tietoa, mutta on mun aika hieno kämppä näillä, täytyy sanoa. Ihan mahtava. Tykkään kyllä hirveästi asua tällaisessa paikassa. Minäkin voisin itse asiassa niin henkilökohtaisestikin ruveta asumaan tämmöisessä paikassa. Pitäisi vaan sitä fyrkkaa saada pikkasen enemmän. Minä katson mun tytärtä. Tytär on lähtenyt jonkun jätkäkaan jonnekin. Voi juman tiude, pitää kyllä käydä varmaan haulikokaan hakemassa se. Missä se mun poika? No ei täälläkään, eikö tää onkin ilmeisesti meikäläisen meistä. Nukutaas tässä nyt sit yö ja kamasutraa ollaan nähtävästi lueskeltu tossa viimeksi. Poliisisedät persuksissa myö lähetään pelastamaan Jimin autoa. Tai siis se Jimi yritti myydä sen auton, minkä mä pelastin just äsken. Ja sitten tonne tulikin jotain pahoja tyyppejä, jotka halus
napata sen auton ihan ilman maksamatta. Ja nyt se Jimmy on sit jossain pikku probleemassa ja nyt mulla on kytät perässä. En mä tiedä yhtään miksi kytät on mun perässä. Siis ihan outoa settiä. Ja nyt mä oon romuttanut mun vaimon auton, mikä on tietenkin vähän huonompi juttu, koska vaimo varmaan suuttuu, rupee riehuu ihan kauheasti meikäläiselle. Nyt ollaan tässä näin piilossa sen aikaa, että poliisit ei näe löydä meikästä. No niin, hyvä juttu. No mitä toi nyt tulee tohon? Anna nyt mennä siitä poikkeen. Törkeä kaveri jää sinne. Niin... Ei jumakautta, mikä tätä jätkää? Kaveri! En taju kyllä tollasia, kun ei ne osaa ajaa yhtään täällä autolla. Siis todella törkeitä. Hyppejä. Yritän täällä ajaa rauhallisesti, mutta ei tuu mitään, kun nämä kaikki muut on tällaisia. Se on aina se kaikki muu. En mä ymmärrä, että mikä siinä on. Miksi ne ohjelmoidaan aina ajamaan päin peetä? Tää en mä tiedä, ehkä mä ajelen päin peetä täällä. Onks tää nyt oikee tie? Right, no, yes, no. Eikö hetkinen, mitä hittoa? Eikö tää mukaan oikee tie? No tuollahan toi menee jossain kaukomailla. No, luulisin nyt, että tää on oikee tie, mutta ei tää ilmeisesti oo oikee tie. Onks minusta tänne alakertaan vai yläkertaan vai minne kertaan? No jonnekin suuntaan kuitenkin ollaan me menossa, ei olla menossa oikeaan suuntaan. Eli ympäri, hei se on samalla tiellä tuo kuitenkin, mitä hitto. Ehkä me mennään tästä vaan eteenpäin. En mä tiedä, että miksi meidän pitää tuot kiertää, jos se kerran on tässä näin edessä. Tässähän tää näyttäisi olla. Joo, sieltä se tulee. No, ei kun se olikin nähtävästi meikäläisen boltti, mikä on ryöstetty, eikä sitä autoa. Mut anyhow, se on meikäläisen boltti ja sitä ei jumalauta vaan myydä tosta noin vaan. Pitää kyllä läksyttää sitä mun lapsokaista ihan chikke paljon heti kun päästään himo. Antaa se kotiarresti ainakin 3 vuotta. Siis voi jumalauta, viedään nyt meikäläisen autoa jonne. Ei autoa kun siis. Siis mitä nyt ollaan täällä pelastamassa? Ollaan pelastamassa sitä Jimmyä. Ja ollaan pelastamassa tota jahtia, mikä tuolla ylhäällä on tuo venettä. Se on meikäläisen vene, perkule. No hyppää sä sinne. Oot sä hyppäämässä? Mitä sä aiot tehdä? Häh? Et sä hyppääkään? Voi jumanke... Pitikö sen auton siihen eteen tulla törkeästi? Jummi jammi sentää, siellä se minun poutti menee. Älä tuhoa sitä! No kreisisti ajelee toi tyyppi tuolla. Nyt yritetään väistää sitä autoa, joka törkeästi tuli eteen viimeksi. No niin, hyppäät sinne sitten ajoissa juman kautta jätkää, jos oot sinne menossa. Ala mennä jätkä. Ala nyt mennä sinne. Mennä nyt hitto ennen kuin tapahtuu paho juttu. Hyvä. Hyvää poikaa, hyvää hienoa settiä. Oi, kun muutkin autot lentelee. Miten sä oot pois tieltä, hei, please. Meillä on nyt tässä vähän pursuitti menossa, siis minkälaisen perkulle kallis vene siellä. Noniin, jatkaa matkaa. Vauhtii, voi että siellä on joku tyyppi jossain. Onks toi hyvis vai pais? Kumpi on hyvis? Hitto mä en tiedä kumpi. No sieltä putos joku jätkä. Ilmeisesti toi valkokaveri on meikäläinen. Hyvä. Nyt mun pitää ilmeisesti auttaa sitä täältä näin. Toi ei ole valkoinen, onko? Oho. Hitto, eihän minä nyt näe mitään. Jumon diudi täältä. Kiusan päästä näe mitään. Hitto, se oli joku nainen. No, hitto! Ei tosta pysty ampuun millään. Ei pysty niinku millään saada hyvää... Eikö minne mä ammun? Ei! Vitsi crazyt! Hitto, viekö tätä toimintaa. Hyvä, se voitti sen kuitenkin. Hieno juttu. Sait sä sen? Ei, itto, siellä on vielä yksi jätkä. Voi ei! Mä oon väärässä linjassa. Hitto. Joo, mä tuun, penaa! Fuck, man! Ei, come on! Yritän nyt hitto ajaa sitä autoa suoraan. Pysy nyt siellä vähän aikaa, please. Noniin, siinä on, hyppää tänne, hyppää! Come on! Miks et sä hypännyt, vitsi? Fuck! Come on nyt! Come on! Ui, vitsi ei ne osaa hyntää. Perkuen. Monesti on ollut siinä alhaalla. Sit se varmaan hyppää tuohon noin tielle ja mä ajan sen päältä. Yeah! Se meni nätisti.
Ei! No niin, hyvin menee. Ollaan vielä koodiksessa. Pitää käydä pelastamaan vielä se yksi jätkä sieltä ja mun vene. No niin. Ainakin yksi jätkä pitää vielä pelastaa sieltä. Huhhuh. Hyvin menee. Yes. Sitten me tarvitaan se kaveri. Ai sinne taakse, kun sä haluut sen. Catch Franklin. Joo, mä oon tulos. Vena hetki. No menee, kun ei tää auto, tää Amanda-auto ihan paska. Eihän tää liiku. On tulossa. No niin, yes. Alrighty then. Mitäs me sitten tehdään tuolleen vielä veneelle, hä? Sekö nyt pääsit karkuun? Ei jummi jammi, hei. Oikeesti, kun se pääs karkuun. Ei tää auto kulje tän kovempaa. Come on. Perkuleen Jimmy, kun menet antaa niille mun auto. Oh man. Ne pääs karkuun. Ei voi mitään. Pakko mennä himaan. Vitsi, mä kyllä pistän mun lapsukaiselle turpaa oikein huolella, kun päästään himaan, eikä kukaan näe, niin vedä sitä. Vitsi, mitä kavereita, tommoset. Myydä nyt toisten omaisuutta tosta noin vaan. Perko. Joo, se toinen jätkä lähti nyt sitten menemään. Koska se ei vaan jaksanut enää tota perkuleen Jimmyä, ja nyt sitten käydään korjaamassa tää auto, mikä meni pikkasen huono happeen. Jos se vaimo näkee sen, niin se ei tykkää varmaan kauhean hyvää tästä hommasta ollenkaan. Nyt saatiin ihan free tää repairi ja lähdetään menee täältä näin. Miten sitten me päästään pihalle täältä confirmiin? Lähdetään kauhean karkuun. Elikkä toi iske jätti nyt tän lapsosen sitten meikäläisen huomaan, tän mustiaisen huomaan. Ja nyt mun tehtäväni on viedä hänet turvallisesti kotiin ja jäädä sinne vahtimaan sitten, ettei tää tee enää mitään hölmöä juttuja. Niin kuin esimerkiksi myysi toisen bouttia ja myys sitä törkeästi eteenpäin. No, nyt on kaveri sitten kotona. Tänne piti viedä tyyppi. Don't, tehtävä tehty. Ja meikäläinen lähtee sitten menemään täältä näin, eikä jaksa yhtään kuunnella tätä Jimmy-poikaa enää, vaikka tää nyt luulee, että meillä on joku bondaus, että me ollaan niinku parhaita kavereita silleen, mut hei, meikäläinen sanoo, että hei, meikäläinen jaksa sua yhtään, sä oot tommonen skidi, joka tekee tyhmiä juttuja, mut sit kuitenkin mä haluan ehkä tehdä sulle jotain duunia, jos sä maksat sinne mulle hyvin, en mä voi tietää, ehkä jotain moro nähdään vielä joskus myöhemmässä elämäntilanteessa, ehkä jees, en tiedä.